Hei, olen Ilmari Nyström, Bidstech Internationalin toimitusjohtaja ja minulla on ilo julkistaa asiakkuudenhallintajärjestelmien eli CRM-järjestelmien markkinakatsaus Suomesta. Olemme suomalainen yhtiö, toimineet Suomessa 10 vuotta ja laajentaneet toimintamme myös muihin Pohjoismaihin ja Baltiaan. Toimimme itsenäisesti, tapaamme suurten ja keskisuurten yrityksen tietohallintojohtoa, haastattelemme, käymme hyvinkin mittavan analyysin läpi IT-ratkaisujen hyödyntämisestä ja teemme tätä voidaksemme paremmin tunnistaa ja todentaa markkinadynamiikkaa, asiakasympäristöjä ja ennen kaikkea mitä ollaan suunnittelemassa tekemässä, eli asiakkaiden hanketiekarttoja. Haastattelu toteutetaan siten, että konsulttimme saapuu asiakkaan luokse ja käydään läpi meidän itse kehittämällämme metodilla, mallilla, järjestelmällä asiakkaan itse arvioiden asemoiden oma IT-ympäristönsä. Analyysissä käsitellään koko joukko liiketoimintasovellusratkaisuja, IT-infrastruktuuri sekä IT-palvelut, miten näitä tuotetaan. Asiakkaat saavat haastattelun jälkeen itselleen 3 dokumentaatiota. Tuo ensimmäinen on Assessment Report, joka on tämmöinen 24-sivuinen raportti siitä IT-nykytilasta, dokumentoiden ratkaisut, määrät, toimittajat, hankkeet ja näin edelleen. Sitten erittäin kysytty on tämä benchmark-raportti. Ja tämä benchmark-raportissa asiakas voi ja tyypillisesti tekee niin, että kertoo meille vertailuryhmäksi samalla toimialalla toimivat muut organisaatiot Pohjoismaissa. Ja siitä saa sitten mielenkiintoista kuvaa muiden ratkaisuista, muiden kehityssuunnitelmista, ilman että kukaan sieltä omalla nimellään näkyy. No, näistä 3 tuotoksesta, jotka me toimitamme haastateltavalle organisaatioille, uusin on tämä Market Snapshot, eli markkinakatsaus. Ja tässä markkinakatsauksessa asiakas voi omalta kiinnostusalueeltaan tutustua tarkemmin sen alueen johtaviin, suosituimpiin ratkaisuihin, toimittajiin, asiakastyytyväisyyksiin sekä niihin trendeihin, mitä muut asiakkaat ovat tällä alueella tekemässä. Ja nyt me voidaankin alkaa tutustumaan tarkemmin tähän CRM-markkinakatsaukseen Suomesta. Eli tässä on nyt sitten uunituore markkinakatsaus Suomen CRM-markkinoista. Ja tämä markkinakatsaus perustuu meidän viimeisiin 600 haastatteluun, jotka on tehty noin viimeisen 2 vuoden aikana. Tästä kuvasta ilmenee, että haastateltavat asiakkaat jakautuu noin puolet on 250 tai enemmän työllistäviä organisaatioita ja puolet vähän sitä pienempiä. Ja näitä haastatteluja on tehty kaikissa toimialoissa, joista Suomessa tietysti korostuu sitten teollisuus ja kauppa ja palvelut. Pyydämme asiakkaita arvioimaan, miten hyvin heidän nykyratkaisunsa tukevat heidän oman toimintansa tarpeita. Ja tässä nyt näkyy, että tämä CRM-alue on siitä jännä, että kaikista heikoiten asiakkaat reittaavat tämän alueen, antavat keskiarvon 3,17. Ja tämä kyllä kuvastaa sitä tilannetta, että vaikkakin ratkaisuja on, niin niitä ei ole pystytty sitten soveltaa siihen liiketoiminnan tarpeeseen ihan niin kuin halutulla mallilla. Mennään sitten katsomaan, että mitkä ovat Suomen suosituimmat CRM-ratkaisut. Ja täältä nähdään täältä kuvasta, että siitä 600 22% ei ole minkäänlaista CRM-ratkaisua, mutta tällä 78%, jolla semmoinen löytyy, niin ylivoimainen ykkönen on Microsoftin Dynamics CRM-ratkaisu. Ja sitten tulee Salesforce ja 3. on ihan asiakkaiden itse räätälöimät järjestelmät ja sitten tulee aika tasaisena joukko muita ratkaisuja.
Kun tätä asiaa tarkastellaan asiakasorganisaatioiden koon mukaan, ja puhutaan niin sanotusti suurasiakkaista, eli 1000 ja sitä enemmän työllistävät organisaatiot, niin se tilanne on pikkasen erinäköinen. Edelleen Microsoftin Dynamics CRM on johtava, Salesforce on selkeä kakkonen ja muut ovat sitten aika tasaisesti vähän pienempiä. Ja sitten taas keskisuurten organisaatioiden markkinoissa Microsoft on ihan samalla osuudella 27% ja sitten muut tulee tässä perässä. Tässä graafissa esitetään asiakkaiden antamien tyytyväisyysarvioiden keskiarvot per suosituimmat sovellukset. Ja mitä tästä nyt ensin voidaan päätellä, niin tämä väritys kuvaa, että kaikki, jotka saavat keskiarvon 3,75 tai enemmän, me kuvataan vihreällä, ja alle 3 niin punaisella, koska alle 3 on selvästi niin kuin heikompi suoritus. Me voidaan kyllä päätellä pari asiaa. ERPin CRM-toiminnallisuudet eivät aiheuta suurta tyytyväisyyttä asiakkaassa, vaan se vaatii ihan oman CRM-ratkaisun, jotta päästään hyödyntämään näitä asioita. Johtavilla ratkaisuilla näyttää olevan myös parhaat arviot. Kun katsotaan, milloin tämä 600 organisaation joukko on tämän CRM-ratkaisunsa ottanut käyttöön, niin nähdään, että täältä tulee semmoinen kolmannes, jolla se on maksimissaan 4 vuotta vanha. Asiakkaiden primäärit CRM-ratkaisutoimittajat näkyy tässä. Suosituimpana Mepco ja sen jälkeen CGI ja Innofactor. Microsoftin Dynamics CRM-ympäristöjen suosituimmat toimittajat ovat Mepco, CGI ja Microsoft itse. Ja Mepcolla on Dynamics CRM-toimittajana selkeä ykkösasema. Salesforcein puolella Salesforce itse toimittaa suurimman osan ratkaisuistaan ja noin vähän yli 1/4 toimitetaan tässä kuvattujen suosituimpien toimittajien taholta. Tämä graafi kuvaa sitä, missä CRM-ratkaisut pyörivät noin niin kuin fyysisesti. Osa CRM-ratkaisuista, kuten esimerkiksi Salesforce, on aina SaaS, mutta monia muita, kuten Microsoftin ja muita ratkaisuja, voidaan asentaa omiin datacentereihin tai myös tämmöisiin infrapalveluihin. Ja tällä hetkellä nähdään, että noin puolet on datacentereissä ja toinen puolisko on sitten palvelumalleissa. No niiltä osin, kun tämä pyörii jonkun datacenter-palveluja tarjoavan toimittajan saleissa, niin mitkä niistä ovat sitten yleisimpiä? Nähdään, että ykkösenä on Fujitsu ja sitten tulee Tieto, CGI ja joukko muita toimijoita. Tämä graafi kuvaa, kuinka monella organisaatiolla on merkittävä kehityshanke tällä ratkaisualueella. Ja tästä näkyy, että 2/3 sellainen löytyy aikataulutettuna CRM-alueella. Kun katsotaan, että mihin ne CRM-hankkeet sitten liittyvät, niin nähdään, että aika huikea yli 1/4 kertoo, että uusi CRM-ratkaisu täytyy hankkia. Niiden osalta taas, joilla jo sellainen on, niin aika moni kertoo tehostavansa myynnin johdon näkymiä, kokonaisnäkymää asiakkuuksista sekä elektronista markkinointia. Tässä oli Suomen CRM-markkinakatsaus. Tapaamme asiakkaita, haastattelemme päivittäin. Markkinakatsaus on saatavissa tuoreutettuna tarvittaessa.